Thank you.
Ei jaksa kattoo sun naamaas. Vitun dorka. Perkele! Vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Ei jaksa kattoo sun naamaas. Aino helvetti. Aino helvetti. Vitun dorka. Mene säkin kotiin. Mene säkin kotiin. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Mene säkin kotiin. Mene vituttuun. Haista paska. Ei vittujen kevää. Mene vittuun. Ei vittujen kevää. Haista paska. Aino helvetti. Haista vittu. Mene säkin kotiin. Dorka. Haista paska. Vitu dorka. Vitu mulkku.
Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Haista vittu, me vittu. Mä en jaksa kattoo sun naamu. Vitu dorka. Vitu saatana. Mene säkin kotiin. No mitä helvetti? Haista paska. Mene säkin kotiin. No ei jaksa kattoo sun naamu. Saatana. Mene säkin kotiin. Säkin kotiin. Haista vittu. Haista vittu. Haista vittu. Paino helvetti. Perkele! Mene säkin kotiin. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Vitu dorka. Mene säkin kotiin. Vitu dorka. Mene vittu. Olet kyllä yks kyrvän syy. Painu vittuun saada. Vitu dorka. Vittujen kevää. Mene säkin kotiin. Vitu dorka. Vitu mulla. Mene vittuun. Vituun mulla. Vituun mulla. Haista vittu. No ei jaksa kattoo sun naamaas. Ei jaksa kattoo sun naamaa. Haista vittu. Ei vittujen kevää. Paino helvetti. Mene vittu. Mene säkin kotiin. Haista vittu. Mene säkin kotiin. Ei vittujen kevää. Haista vittu. Mene säkin kotiin. Vitu mulla. Sä oot kyllä yks kyrvän syy. Vitu mulla. Haista vittu.
säkin kotiin. Vitu mulla. Mä lautaan. Kyllä syy. Me vittuun. Mene säkin kotiin. Paino helvettiin. Mä oot kyllä yks kyrvän syy. Kyllä yks kyrvän syy. Painu vittuun saada. Vitu mulkku. Säkin kotiin.
Thank you.
eikäs tuo Jumala ole poikasi eikä munien. Tähän auto on valmis paalattavaksi. Ei tällaista kannata edes korjata. Se melkoinen seppä, jos se tehty tämän aineista saa. Ei tästä tule mitään. Ei tästä tule Jumala poikasi eikä munien. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti.